No niin, morjesta, morjesta. No niin, nyt mä ajattelin sitä kämpän esittelyä, kun mä oon nyt täällä siivonnut, niin ajattelin nyt, että jos nyt tekis sen kämpän esittelyn, niin tässä näkyy tätä meikäläisen pientä kämppää, niin siellä on sänky. Tässä on tämmönen, missä voi katsoa TVtä. Kuvataan vähän tästä näin. On nyt siivottu, mutta ei ole imuroitu. Huomenna imuroin, että en tänään jaksanut. Kellokin on niin paljon, ei viitti yöllä sitten imuroida. Niin huomenna imuroidaan ja tässäkin pöydällä jotain kaikenlaista löytyy. Sitten toi pitäisi johonkin saada kyllä seinään. Tää bändi. Bändi toi seinälippu, mutta katsotaan myöhemmin. Siellä on kato toi Kekkosen paitaan tuolla. Siellä on muuten toi kassi, missä on toi parta. Parta on siellä. Tässä on se yleensä studio, mistä meikäläisen lähetykset tulee. Seuraava tästä tulee sitten 18. päivä kesäkuuta juhannuslähetystä. Tässä se on yleensä se paikka. Tää on tämmönen vaatimaton, mutta kyllä se on toiminut siinä jees. Sitten mennään täältä. Siinä on pyykkejä. Tänään vähän pyykkejäkin pesin. Täällä on sitten tää keittiö. Tässä on ihan hyvä keittiö. Tää on iso keittiö. Keittiö on ihan jees. Tähän pitäisi vaan saada semmonen pöytäliina, semmonen muovinen mieluummin. Se on helpompi sitten aina putsata sitten, mutta katsotaan nyt. Tässä on sitä keittiö. Siellä on pesukone, siellä on tänään pesin. Siellä on jonkun verran pesty sitten. Tuommoinen pesukone ja siellä on tuommoinen muovikassi. Säästin tuommoisen yhden Karjalan, niin siinä on helposti saanut muovikasseja sitten. Tällaista. Huomenna pitää sitten vielä kunnolla imuroida ja mahdollisesti pestä lattiat. Lattiatkin sitten. Ja mitäs täällä on sitten vähän vaatteita. Takkeen housukki on siinä juu. Kengät. Kengillä pitäisi semmonen teline saada. Tuolla on imuri. Sitä mä nyt jakson näyttää tossa. Pitää vielä viksata. Täällä on vähän tuolla vielä viksata silleen paremmin järjestykseen. Että nyt niitä vittin näyttää. Tämmönen pikkunen yksiö, mutta ihan hyvä. Hyvä isompi keittiö. Vanhassa oli se keittokomero. Niin. Nyt mä oon saanut, kattokas, nyt se on taulukin. Löysin tommosen, mutta niin tahon se laitonkin. Toivotaan, että se pysyy sitten hyvin tossa. Suomen lippukin siinä. Suomen lippukin on siellä. Ja nyt se on hyvin siinä. Sitten täällä on tämmöset kanssa löytyy. Tommosetkin löytyy tossa nyt. Jääkaapi. Siellä on pakasti. Sitten tossa joo. Tämmöset. Tonne en nyt viitti mennä kuvaan. Siellä on noita aika paljon. Mä laitoin sinne noita pyykkejä. Että niitä vielä huomenna pyykkiä pesuu. Ja tosiaan innostuin vähän siivoamaan. Ja että nyt kun on selvinpäin, niin jaksaakin. Että oikeastaan jaksaa paremmin. Että ei ole nyt kännissä. Niin jaksaa paremmin siivota. Pitää kerran viikossa aina siivota. Niin tässä oli kyllä aika hommaa. Patja lähti siitä pois ja kaikenlaista tossa joutui tekemään, että kyllä se näyttää nyt paremmalta, että täällä on mukavamman näköinen. Tohon pitäisi vaan matto tonne. Tässä nyt ei matto, mutta tähän voisi silleen kanssa, että matto voisi olla hyvä. Ei tahon viitti, kun toi on tietokone tuolla, niin mut ei oikein liiku. Joo, siihen pitäisi joku matto saada. Tonnekin joku matto. Joo, nyt on vähän siistimmässä kunnossa. Tietysti imuroidaan vielä tuossa huomenna meikäläinen imuroija. Kyllä tää näyttää vähän paremmalta nyt. Että mukavampi ollakin, kun ei ole sekasin tavaroita tuolla kaikkialla lattialla. Ja nyt on mukavampi olla. Mukavampi olla sitten. Niin. Joo, kyllä tää näyttää jo hyvältä, että nyt voi uskaltaa kutsua vaikka naisvieraitakin käymään. Joo, tänne tosiaan raittiita naisia. En mä nyt ota ainakaan mitään.